Morjesta kaikille sinne Rodun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Ensi alkuun mun kanavaa tulee nyt sitten paljon leffa-arvostelua nyt tässä lähiaikoina. Ja pyrin ne käyttämään ne ajat sitten viimeistään tämän viikonlopun aikana. Eli se mihin mä kerkeen, mihin en kerkeä, niin kerkeen sitten vähän myöhemmin. Ja ne näkyy tuolla alapinnalla lukee, että mitä mä oon menossa katsomaan. Nimistä mä teen sitten arvostelun niihin, varmaan kaikista teen niistä. Ja sieltä kuten huomaat, että siellä on muutama, on aika monta kotimaisia ja sitten yksi ulkomaan elokuva, jotenka ne on tulossa nyt sitten näillä näkyviin seuraavaksi tällä kanavalla. Ja perjantaina, jos ehdin niin iltapäiväksi ennen sitten, jos mä menen katsomaan jonkun näistä siihen aikoihin, niin mä koitan joko huomiseksi tai perjantaiksi arvostella teille yhden Marvel-leffan Stanleyn poismenon kunniaksi, joka on mulle itselleni henkilökohtaisesti sekä että tärkeä supersankarielokuva, että kaiken oikein suosikki supersankarielokuva niin kuin yleisesti, sekä myöskin mun suosikki Spider-Man-elokuva, että yksi mun kaikkein oikein lempielokuvista. Eli vähän sitä samanlaista jarinaa koko ajan, mutta mä kuitenkin koitan tehdä sen silleen, että mitä mä itse pystyn kertomaan itse elokuvasta. Ja kuitenkin nyt itse aiheeseen. Tosissaan tämä kanava on vain ainoastaan olennainen elokuvia kohtaan. Mä aina otan kantaa kaikkiin elokuviin uutisiin ja kaikkiin tämmöisiinkin, jos toissakin vaiheessa aiheellista ottaa. Mutta tässä vaiheessa mä teen poikkeuksen ja arvostelen teille peli. Ja kaikki huomasivat nyt tosissaan tuon mun oman merkintäkuvauksen, että se onkin tämä uusin Red Dead Redemption. Mä laitan tämän tilaukseen juuri sopivasti ennen noin pari viikkoa ennen ilmoitusta. Laitan tilaukseen ja tämä oli tosissaan tämä, missä tuli mukana tämä pakkaus, missä tuli mukana tämä War Horse jutska ja niin edespäin. Mutta niin mä en niitä ottanut mukaan, koska mulla sitä itse pelin. Ja just viikko ennen kuin pääsin pelin lävitte, viikko sitten joo. Mä sain myös tämän kirjasen, eli tämän Official Guide Collector's Edition, missä on kaikki Strangers ja kaikki tämmöiset, jotka löytyy täältä karttoon, niin kaikki ne paikat, mistä voi lähteä vetää sitä eläimiä, niin edespäin. Tässä on kaikki mukana. Ja mä vähän tavallaan huijaan tässä, koska mun tällä hetkellä päällänsä prologi. Ja niitä oli kaksi vaihtoehtoa. Ja mä en nyt lähde sanomaan nyt sitten spoilerinakaan, että mikä se on, mutta mä olin vähän pettynyt, mikä se loppuratkaisu oli. Tosin ymmärrän sen, että mihin tämän hahmon tie nyt sitten on menossa, eli tämän Arthur Morganin tie. Ja se mun mielestä vähän meni kesken. Tai ei mitenkään spoileri, mutta mä vähän aavistin, että näin tässä käy. Mutta mä olin vaan, että okei, okay, I'm fine with that. Anyway, kuitenkin, ennen kuin peli tosissaan ilmestyi, niin moni, jotkut oli jotain arvossa, jotkut sanoi, että se ei ollut yhtään hyvä ollen peli, se ei tuntunut hienolta ollenkaan. Ja mutta mä olin koko ajan niin sillä mielellä, että hei oikeastaan, tämä on pakko olla hyvä, koska se 2010, onko se 2010 vai 2009, jompikumpi kuitenkin, niin sen aikainen Red Dead Redemption siihen aikaan oli aivan sairaan komea kokemus. Siis mä niin dikkasin sitä pelistä. Siis se, että se on villilänne, mä oon dikkaan niin paljon niistä elokuvistakin liittyen villilänteen. Ja tykkäsin John Marstonin hahmosta, hänen matkansa tähän koston kierteeseen. Ja siitä, miten niin kuin se maailma oikeastaan oli tosi avoin. Miten se muuttui koko ajan, se soundtrack ja ympäristö ja kaikki. Ja sitten kuitenkin loppupeleissä, kun mä pääsin viimeisimmään, eli tämän Blackheartsin kaupunkiin, muistakseni taisi olla, en ole ihan sitä varma, kun pääsin sinne, niin mulla vähän niin kuin lopsahti into, enkä mä enää pelannutkaan. Että niin kuin se vähän niin kuin multa katosi, koska se meni just siihen tilanteeseen, missä mentiin vähän sen modernimpaan yhteisöön, niin kuin in general. Ja tosissaan, niin no, mä kuitenkin sen pelin pelattua niin kuin siihen asti, mitä kerkesin, niin nautin ihan valtavasti. Siis yksi hienompi kokemus, mitä mä oon koskaan pelannut peleistä. Ja kuitenkin niin sen jälkeen sitten Rockstar Games
teki tosissaan myös vielä GTA Vitosen, mikä oli todellakin sen odotetuin näistä uutuuksista, ja se on pelinä hieno. Se on hieno peli, mutta ei mun mielestä ainakaan mikään niin kuin so big and good. Se ei ole niin tarpeeksi hyvä kuin voisi olettaa, mutta se on laadultaan aika... Se on vain niin kuin Hollywood hiekkalaatikkopeli niin sanotusti, jos joku tietää, mitä mä tarkoitan sillä. Tosiaan tämä peliä sitten odotettiin monta vuotta. Tämä ilmoitettiin vasta joskus 2015-2016 aikana tätä muistaakseni niin ruvettiin ilmoittelemaan, että tämä nyt on tulossa. Ja se, että kun saatiin odottaa tähän vuoteen asti sitä, niin se niin kuin kertoo jo sen, että miten paljon niin kuin tämmöiselle pelille on varattu oikeasti odotusaikaa. Ja ennen kuin tosissaan oli vähän silleen, että tämä nyt kuitenkaan niin hyvä peli hankkia, mutta mä koko ajan luotin siihen, että kun se on tulossa, niin se on tulossa. Ja ennen julkaisupäivää, eli torstaina, tuli jo arvostelua IGN:ltä, GameSpotilta ja kaikilta muiltakin, jopa suomalaisilta pelitestaajilta. He kehut oli niin kuin the roof oikeasti siinä vaiheessa. Jes, tämä on hieno peli. Ja mä katoin myöskin Angry John Twitchiä ennen kuin itse pelin sain itse heti seuraavana päivänä. Mä katoin sitä Twitchiä. Mä ekan kerran katoin Twitchin lähetys joltakin. Mä olin vaan sillä, okei, tämä voisi olla hieno tsekata. Mä tsekkasin peli. Angry John reaktiot oli just niin kuin sitä, että fuck. This is not good. Sitten kun se naurukaa niille kommeluksille. Mä olin sillä, että oh my god, this game is gonna be a chaos or a masterpiece. Something else between that. Ja tosissaan, se oli noin perjantai-aamua, mä olin silleen, että mä nukuin sen ihan normaalisti, mä että oikein se peli tulee, bla bla bla. Sitten yhtäkään kuului klonks, postiluukko lähti, se on siellä. Mä nukuin kuitenkin vielä 2-3 tuntia eteenpäin, koska mä haluan olla silleen heti ensimmäisenä, että mä haluan ladata tämän pelin. Mä nukuin 2 tuntia, tuun olkkariin, otin tämän paketistaan, otin tämän ensimmäisen levyn. Ja sitten tämän toisen levyn. Peli on ladattu. Peli alkoi. Mä olin, jumalauta, tää on kaunis peli. Siis se lumen narskinta, narskahdus, tai mikä taas onkaan se sana, niin se narskuu niin kuin siellä saappaiden pohjassa, ja kun hevosten kaviot osuu siihen, niin se menee se lumi niin kuin silleen tasaisesti polkujen myötä. Fuck love it! Siis tässä pelissä on kaikki hienoa. Siis tämä on yksityiskohtaisesti hyvin mallinnettu. Etenkin hevosten monet eri rodut on mun mielestä tehty todella hyvin. Ja mä tykkäsin siitä, miten tekijät ei tehnyt tästä silleen niin avointa paikkaa, että siellä olisi monta eri kaupunkia. Tässä on noin... Mulla on Strawberry, sitten on Valentine, sitten on just tämä Saint-Denis ja mitäs muuta kaupunkia. Siis, tässä on mun mielestä yllättävän vähän semmoisia kaupunkia, missä pystyy visiteeraamaan. Ja alkutaipeleissahan pelaaja ei pääse sinne Armadillon kaupunkiin tai sinne alueelle, mikä siinä ekassakin pelissä on. Että sinne pääsee vasta just vähän niin kuin onko peli mennyt tavallaan lävitte. Eli jos yrittää mennä sinne alueelle, mikä on punaisella laitettu, niin se on todellakin Wanted Dead or Alive alue. Kun sä meet sinne, sä oot melkein heti ensimmäisenä niin kuin login korppikotkan niin kuin ruokalistalla siinä vaiheessa. Että se on niin kuin shit. Ja niin paljon kuin tämä peli panostaa tarinaan, niin mä en... Ihan itse kaikista hahmosta muista silleen kuin puolia ainakaan. Mutta mä kerron kohta vähän tarinasta enemmän, koska mä haluan vielä kuitenkin ottaa näihin yksityiskohtiin mukavia lisiä ja bonuksia, mistä mä tykkäsin. Etenkin se, että miten paljon niin kuin taas tekijät niin kuin on tehnyt sen palveluksen niin kuin pelin suhteen. Ne on laajentanut sitä maailmaa myöskin sille, että tosissaan, jos sä menet jonnekin General Storeen tai Gunsmithille tai tämmöiselle paikalle,
niin siellä on semmoinen katalogi. Ja sä sieltä voit selata sitten jonkun aseen tai tämmöisen tai ruoan, mikä ostat sieltä tai tämmöisen. Niissä on kaikissa oma tekstinsä. Ja etenkin aseissa on hieno, kun se on semmoinen noin yhden sivun kokoinen litania, mitä on kirjoittanut sinne informaatioon. Mä olisin, what the fuck, this is amazing. Ja löytyy paljon kerättävää. Mä en ole kuitenkaan kaikki vielä kerännyt, jotenka mä teenkin sen tässä vaiheessa, kun tulee ennen hetki. Ja hienoa, että ne on saanut mukaan pokeripelit. Mä tykkään pelata pokeria. Se on ollut meikäläisen iso niin kuin addiktio näissä peleissä. Etenkin tässä pelissä, koska mä aina tykkään mennä niihin pöytään putsomaan. Ja monesti tullut semmoinen vitutuksen hetki oikeasti, että tämä ei mene yhtään niin kuin päin hyvääkään tämä tilanne. Oikeastaan että my fuck it. Ja sitten muutenkin niin kuin yksityiskohtaisesti myös tykkäsin siitä, että aseet oli niin kuin oikeasti, aina kun joku uuden aseen otin, mikä mulla niin kuin aika silleen, että mä en ole ikinä tätä varmaan käyttänytkään, tai mä en tiedä käytännössä tässä pelissä ollenkaan, niin tykkäsin paljon siitä. Mä en oikein välittynyt ampua oikein pistolella, koska mä en oikein tykkää siitä. Mä tykkään käyttää näitä, missä on nämä tukevahkot niin kuin tuet mukaan, just niin kuin haulikot, kaikki tämmöistä näin. Kiväärit ja kaikki tämmöistä. Mä oon ruvennut tottumaan niitä käyttämään niin viime aikoina peleissä. Ja mä en oikein pistolasta oikein välittänyt. Mä vähän niin kuin sillä vaan niitä käytin. Joskus se on tarpeen tulee, mutta kyllä mä niin kiväärin puoleen se, koska ne on niin tarkkoja pelejä. Ja sitten kun hienointa on myöskin siinä, että näihin haulikoihin kaikki tämmöisiin sai niin kuin erityis niin kuin tämmöiset luodit tai patit, jotka niin kuin oikeasti niin kuin, ja mä en muista mikä haulikolla, onko se niin kuin Shell vai tämmöinen näin se nimiken, niin ne kun sai siihen mukaan, niin se on oikeasti tyylikäs niin hylkö, johon niin kuin saa semmoiset niin kuin, niin kuin erilaista, niin kuin, että se toimii tämän tehokkaammin. Se on mun mielestä hieno yhdistelmä. Ja sitten muun muassa tykkäsin siitä, miten hahmon, niin kuin, eli tämän Arthur Morganin niin kuin, hahmo muuttuu. Että, niin kuin, se voi olla laiha, tai niin kuin siihen voi kerätä massaa syömällä totta kai. Tämä ruokavalikoima tässä pelissäkin on aika laaja, kun ajattelee sitä. Ja se, että kun parta kasvaa, mun mielestä oli niin kuin tyyliin semmoinen, vähän niin kuin semmoinen NHL-tyylinen, niin kuin, että kun playoff-pelit alkaa, niin parta rupeaa kasvamaan, niin tällä kertaa parta kasvamaan. Ja mun mielestä oli hienoa sen parran luomisessa, että kun sä leikkaat sitä, niin sä voit pistää semmoisen kunnon mursun jobsit tuohon mukaan kanssa, tai semmoisen kunnon niin kuin tämmöiset mustaisa tai tämmöistä. Ainakin se oli musta tosi siisti niin kuin kombinaatio, yhdistelmä. Ja ja sitten niin kuin, yksi vielä, mikä mulla on oikein, en rupea niin kuin vaateista puhumaan, koska sitäkin valikoima oli hienosti, mutta mun mielestä hieno oli myös se, että kun sä saat sen hevosen itselle, sulla on joku hevonen, ostit sen tai sitten jostakin kauppatille villihevosen, teet sen itselle hevosen tai sitten vaikkapa sitten myyt vaikka oman hevosen, mikä sulla on aikaa käytössä, ja ostat sille sitten uuden hevosen sillä toisella hinnalla. Niin se on hienoa, kun sä saat sen hevosen, mutta sä voit nimetä totta kai, mikä niminen se on. Sä voit muokata sun hevosen harjaa, niin kuin tyyliin tuolta päälaista ja hännestä asti. Uudenlaisen satulaa voit sille muokata. Sä voit muokata kaikki, mitä siihen hevosen satulaankin kuuluu. Jopa ne nupit, mitkä siinä tukee sitä ratsasta ja niin edespäin. Ja totta kai hevosta pitää ruokkia siinä pelissä, että se pysyy niin kuin hyvässä kunnossa. Jos vaikka ratsastakin kovaa vauhtia tehtävä aikana, että hevosen rupeaa oikeasti menemään niin kuin hevonen rupeaa oikeasti menemään piippuun asti, tai sitten tyyliin silleen sekin, että vaikka niin kuin, jos olet jonnekin päämäärään, niin jos jaksa mennä niin kuin hiljaisessa tahtiin, niin sä voit ottaa semmoisen hevostimulantti, tämmöisen niin kuin ruiskeen, että käytä sen hevosen sisusta, ja se painaa semmoista vauhtia taas eteenpäin. Yes. Mun mielestä oli hieno lisää. Ja sitten myöskin se, että jos oikeasti se hevosella rupeaa niin olemaan silleen, että se rupeaa niin kuin piiputtaa niin silleen, se rupeaa niin kuin hirnahtelemaan silleen huonolla tasolla, niin sun pitää niin kuin vähän toppuuttaa sitä sitten. Ja esimerkkinä myöskin semmoinen kohta, missä tuli susia vastaan yhdessä kohtaa, ne olivat 3 kappaletta, mä sain kuitenkin ne napattua alta pois, niin mun hevonen rupesi perääntymään yhtäkkiä. Mä sitten painan sitä L3 uudestaan, niin mä rauhoitin sitä sillä, että rauha, niin mä niin toputtaa se silleen niin sen ruumin kautta, että rauhoitu nyt. Ja mun mielestä se oli hieno yhdistelmä, kun luo tämmöistä niin jonkinlaista realismia mukaan siihen kanssa. Ja mitähän vielä voisi mainita? No okei, sääolosuhteet,
on mun mielestä paljon paremman oloisia. Just se, että jos on hyvä kunnon myrsky, niin näkee tuulet heiluu ja se tulee sitä vettä, niin kuin tulee monessa eri vaakatasossa etu tai niin edespäin. Ja salamatkin näkee todella komeasti, hiton komea näköisiä salamoita. Tosin parin kertaa, kun olen saanut salaman iskoa itse, niin tosi jotkut pelaat on saanut jo noissakin fail-kombinaatioissa, missä mä oon katsonut, okei, okay, wow. Ja muutenkin niin kuin ilma muuttuu, siellä voi joskus vähän sumuustakin olla, ja joskus oikeasti tosi usvainen aamu voi olla, ja illat on tosissaan hyvin hämääriä, ja luo sellaista hyvää tunnelmaa, että niin kuin sää kun vaihtelin, niin se on komeasti luotu mun mielestä itse pelissä. Ja eritoten eläinkunta on tässä pelissä. Mulle oli vau. Wow. Siis tässä on yli 200 eläinlajia, mukaan lukien peuroja, kauriita, karhuja, puumia, armadilloja itsessään, eli näitä pyötiäisiä ja kaneja. Ja sitten löytyy kettuja. Siis tässä on niin valtava määrä. Ja mun peloteen gaattor, alligaattor, eli siis spoilers, on yksi tehtävä, missä sun pitää mennä tuonne suoalueelle, missä sun pitää pelastaa tämä yksi tyyppi, kun se on puuhujan jumiin. Niin mä mentin sinne alueelle ensimmäisellä kerralla, mä ajattelin, että mä mennään nyt aukaisemaan noita luukkoja tuosta, että siellä jotakin, että onko sinne kalat käynyt kiinni sitten. Niin sitten se vaan sanoi se hahmo, joka meitä vie sinne, että joo, mennään vähän eteenpäin tästä, mutta joo, nyt oikeasti, nyt ei mennä eteenpäin, nyt on niitä kaatarat, tulee semmoisella tahjalla, tulee sellaiselle, näkyy siellä taajama, että okei, nyt oikeasti tulee kohta paikat. Ja siinä vaiheessa mulla oli vielä kulkeet päässä. Mä lähdin taapertaan sitten lyhdyn kanssa sinne pimeyteen. Mä että okei, nyt kulkeet pois. Mä haluan tulla yhtään mitään vurina enää. Koska muutamassa kohtaa mä sendin niin kohdalla, mihin sä pääsit siinä yhdessä vaiheessa. Niin mä muistan, kun mä menin ensimmäisen kertaan sinne alueelle ja mä tiesin, että se alue, missä me oltiin, yhdessä leirikohdassa, kun mä menin niihinkin taas ja tarinanpuoleisesti, niin esimerkkinä myös semmoinen kohta, missä niin kun, huomasin, että se alue on suota. Ja kun mennään Saint-Denis yhtä aluetta kulman kohdalta, niin siellä niin kun het tuli vastaan niin kun pieniä murinoita sieltä rannanpinnalta tälleen. No oikeasti, Jeesus, oikeasti mä en mene tätä alueen pidemmälle. Ja aivan kerran, kun mä menin Saint-Denisiin, mikä mun mielestä on kaupungissa vähän liian iso, ahdas, mutta muuten komeasti luotu, niin siinä on yksi alue, mihin mä päättävästi lähden kokeilemaan, se on vielä ilta-aikaa. Mä menin sitä aluetta pitkään, rupesi se musiikki menemään todella niin kuin kuuntavaksi. Ja mä rupesin kahteen sitä rannan pintaa, siellä näkyy muutama gaattori siellä, ja mä olin, että okei, nyt perutetaan toisen suuntaan, lähdetään helvettiin tältä, koska se oli mulle, fuck it. Ja siis se eläinkunta oikeasti tässä pelissä on laaja. Siis jossakin vaiheessa voi kuulla vaikka ampiaisenkin helinän. Ja mä en koskaan törmännyt käärmeisiin. Mä yllätyin vähän siitä itsekin, koska mä oletin, että mä näkisin jossain käärmeen. Mä kyllä kuulin kalkkorkäärmeen ääneen ja sitten niitä omituisia ja muitakin semmoisia ääniä, mitä jossakin elokuvissakin saattaa kuulla. Mä vaan sanoin, että mä en nähnyt niitä missään oikeastaan. Mä en vähän niin okei, jossakin ne on siellä piilossa aina ollut. Ja no sitten kuitenkin, jos puhutaan nyt siitä raaasta toiminnasta pelissä itsestään, niin kyllä tämä oikeasti tämä on väkivaltainen peli. Niin kuin siinä mielessä brutaali, että jos esimerkiksi niin kuin vaikka elukan saa kiinni, niin totta kai kun sä sen nyljet, niin se tulee semmoisena niin kuorena ulos, että sä pistät pakkaukseen ja laitat sen hevosen päälle, sitten vaikka myymään se onnekin butcherilta tai se onnekin sitten General Storeenkin varmaan jotakin pieniä pystyy menemään myyntiin. Tai sitten, kohta mennään taas leiriin ja tarinaan itsessään vielä. Ei vielä. Mä tykkään näistä yksityiskohdista puhua ainakin vielä. Ja just sekin, että kun metästäminen ei ole mulla juttu koskaan siinä, mutta kalastaminen oli tosi hauskaa. Eka kerran mä pääsin kalastamaan, mä saan semmoinen tosiaan pieniä sinttejä, mutta mä rupesin miettimään tässä, kun nyt mulla on tämä prologi päällä nyt, jos tulee semmoinen vaihe, missä tehtäviä ei tarvitse tehdä ollenkaan, niin tai voitte jotain muuta tehdä, niin siinä vaiheessa voisi vaan niin lähteä vaikka pienelle kalareissulle sitten, niin se olisi niin silleen pro-homma oikein siinä vaiheessa. Koska se vaikuttaa hienolta ja hauskalta just sekin, että kun sä voit pistää vaikka ainakin myyntiin niitä ja saat niistäkin myös rahaa. Se on hieno homma oikeasti. Mutta nyt kuitenkin mennään näistä pois. Ja nyt sitten itse tarinaan ja leirielämään ja niin edespäin. Tarinapuolisesti tarina oli mun mielestä aika hyvä. Se oli ihan niin lähelle täydellinen, paitsi loppuvaiheessa mä rupesin oikeasti nauttimaan sitä, mihin se menee. Ja mä yritän välttää spoilerit tästä näin, ainakin siihen asti, kun mennään Saint-Denisiin.
Mutta niin mä tykkäsin todella paljon tästä Arthur Morganin hahmosta. Mulle tää oli todella hieno hahmo, hyvin luotu. Ja semmonen tyyppi, vaikka niin kuin tarinanpuoleisesti sä tiedät sen, että se on pahis. Se ryöstää. Niin sillä on myös omat moraaliset niin kuin tämmöset, niin kuin valinnan kanssa, mitä hän joutuu suorittamaan tehtävien aikana. Mutta myös tarinankin puolesta. Mä en ihan alkuun välittänyt tästä Dutch van der Lindestä, mikä oli tämän jengin johtaja. Mun mielestä se oli luotu hahmona aika hyvin, mutta yhden pienen epämääräisen reissun jälkeen niin se hahmo oikeasti muuttui niin radikaalisti. Mä en oikein tykännyt enää hänen sanonnasta, että I got a plan! This is my plan! Ja koko ajan sitä samaa jaaria. Ja sitten se niin oikeasti meni ihan niin bankers koko ukkomaan. Jesus! Luotanko mä tämän tyyppinä ollenkaan? Mutta sitten tuli yksi tyyppi vastaan. Mä en sano sen nimeä. Kaikki kuitenkin varmaan tietää, joka on peliä pelannut siihen mennessä, koska on ruvennut raivostuttaa teitä. Mä vihaisin tätä hahmoa koko pelin ihan just sen naamankin takia, mutta se luonne oli sille, että vittu oikeasti, nyt on turpa kiinni, mä en ole syökosena mukana. Ja siis oikeasti heti kerran mä kuulin siitä, että se on oikeasti mulkkumainen tyyppi, niin mä kyllä vähän tiesin, mihin peli vie sitä hahmona sitten, mutta mä olin silleen, fuck you oikeasti, tää hahmo rupesi käymään mun iholle oikeasti, niin kuin, fuck it, shut up. Mä tykkäsin Lenistä ja Hoseasta ja sitten näistä muistakin niin kuin tämmöistä vähän niin kuin positiivista hahmoista, mutta enimmäkseen mulle niin kuin John Marstonin lisäksi mulle niin kuin isommaksi niin kuin bonuksiksi nousi Sadie Adler, mikä on tämä Mr. Pearson, joka oli niin kuin tämä teurastaja, niin oliko se vissi hänen apuriinsa, tämä Sadie Adler, jonka mies oli menehtynyt, mä en muista, oliko se menehtynyt sitten jo tämän pelin aikana, mä olin vähän varmaan senkin, niin se oli mun mielestä niin hyvin luotu hahmo, niin kuin, että mä oletin, että hänellä Arthurilla voisi olla vähän pidempääkin juttua kuin pelkästään se ystävyys, mutta niin ilmeisesti siihen joudutaan tyytymään, mikä se oikeasti olikaan, mutta mun mielestä oli tämä peli niin kuin naishahmoista mulla oikeasti, niin kuin mä tykkäsin ihan valtavasti. Itse pahikset on vähän semmoista, mä en ihan kaikkia muista, mutta siellä oli mun mielestä semmoisia pahiksia, jotka oikeasti niin oli really mean assholes, niin oikeasti mun mielessä. Ja jotenkin nämä Miltonit ja nämä Pinkertonit oikeasti, ne oli mulle niin kuin fuck, oikeasti todella rasittavia hahmoja ainakin itsessään oli kanssa. Leirielämässä sen verran, että aina kun alue vaihtui, niin mullakin vähän niin kuin kans mieliala muuttui, että kun eka alue, missä me oltiin, se oli semmoista sitä talvialuetta, ja siellä tehtiin vähän niin kuin sitä, että saatiin vähän pohjoisesta peli lähteä käyntiin, ja siinä ensimmäisessä alueella myös opittiin metsästämään niin kuin jälkien perusteella, että missä mikäkin otus menee semmoisen punaisen viivan kautta, ja samalla myöskin käytiin läpi se, että niin kuin ampumiset ja kaikki tämmöiset näin ja lähitaistelu. Sitten kun pääsin tosissaan alueelle, mistä myös se Valentainen kaupunki vastaan, niin siellä leirissä, mitä mä huomasin, niin siellä pitää jotakin asioita tehdä. Esimerkiksi niin kuin pitää puita hakata siellä yhdessä kohtaa, mä huomasin senkin. Ja sitten siellä on semmoinen lipas sen Linden niin siinä tehtaalla, missä niin kuin on, mihin voi tehdä donations, eli niin kuin antaa taas sun leirille niin rahaa, että sitä voisi kehittää sitä leiriä eri tavalla. Plus sitten se, että sellainen katalogi, mitä sinne voi ostaa sieltä leirirahastostakin. Ja sitten siellä on myös nuotioiltamia, mihin pystyy aina menemään sitten sillä kuuntelemaan musiikkia. Mä harvoin niihin menin, koska mä vaan niin kuin tavallaan menin omaan tupaan tai omaan teltaan menin nukkumaan seuraavana päivänä, että kanssa olet saanut omia puuhia sitten, koska mä en oikein ole silleen niihin niin perehtynyt, mutta tekisikö me ottaa peli alusta, koska mun mielestä se olisi hauska aika. Anyway. Ja tähän muuta vielä voisi. No ainakin se, että jos olisi käynyt vaikka metällä, niin totta kai sun piti viedä sinne niitä ruhoja ja rahoja, pitää viedä sinne paikan päälle. Ja ne joko sitten kehitettiin sulle vaikka vaatteeksi tai sitten vaikka niin kuin myyni. Ja mä kaikki myin, koska mä en oikein niihin silleen perehtynyt. Ja mutta leiripuoleisesti se oli hienoa, mutta mä jotenkin en tykännyt siitä, mitä Angry Jokin sanoi, että kun sä oot siellä leirillä, niin se on niin nilkutusta siellä se kävely, koska se ei oikeastaan juokse se hahmo siellä, vaan
se vaan taapertaa siellä niin kuin paikasta paikkaan, jos joku tulee kysymään jotakin, niin se voi vaikka pistää sen reply, että no, not now, tai tälleen näin. Se on niin kuin mulle niin kuin hyvä lisäys, koska normaalisti NPC-hahmot on vähän just semmoinen nykypeleissä, että niin kuin, onko se NCP, mikä taas on se oikea nimi, mutta kuitenkin ne on oikeasti aika rasittavia. Ja ennenkin mä tykkäsin joskus näistä tuntemattomista tyypeistä, jotka tuli vastaan niin kuin tyyli, että jos joku tulee vaikka ryöstää sun hevosen, niin sä voit sen ampua ihan vapaasti tuosta vai tullakin yhtään mukaan. Mutta nyt puhutaan just tästä, kun GTA Vitosessa, että muistat, että siinähän kytäät on vähän niin kuin Robocop, niin kuin yhdessä, mä en muista missään se olisikin meemissä sanottiin. Niin niin tässä niin kuin mun mielestä on vähän liian herkkä tuo, herkällisesti mun mielestä tehty toi Wanted-systeemi, että niin kuin jos vaikka esimerkiksi hevosen kanssa niin kolahat vaikka jonkun tyypin kanssa jossain tiellä, ja se tyyppi on sattumoisin ottaa aseen esille, ja sullakin on tavallaan niin pakko tehdä se. Jos joku kulkee sun ohitte, niin se tekee sen, se on witness. Ja niin tapahtuu myös sekassa Redditissä kanssa. Mutta nämä on tosissaan sitten semmoiset, että ne kans kun menee kertomaan, ne menee kans tosissaan huomattaa, että sä oot sitten niin kuin, sä oot silmätikku sen jälkeen sitten. Ja myöskin joissakin, okei, kaupungissakin on myös silleen, että jos sä pikkasen onkin jos sä pikkasen onkin hahmo tosissaan törmäät, niin siitäkin tulee myös niin semmoinen pieni niin tarpeen pitää assaultia tulemaan, unarmed assault ja mitähän muuta oli. Kuitenkin siis aika herkkä niin mun mielestä oli myös siinä mielessä. Ja se tuntui niin kuin, niin, omassa mielestä aika tarpeettomalta, että niin tuollaisen ädä siihen mukaan. Mutta sitten oli myöskin hienoa, että siinä myös oli semmoinen oli ominaisuus kanssa niin yksityiskohtiin liittyen vielä, että sun hahmo voi olla likainenkin, eli se voi haista. Niin näihin joihinkin tämmöisiin lomallisiin paikkoihin, missä niin on tämmöinen oma taverna ja sinne voi mennä niin vartahuone ja voi käydä myös pesulla ja sinne, jos ei halua itse pestä itseä, niin voi kutsua vaikka palvelusväestä jonkun semmoisen hyvinkin popekkaan naisenkin on sinne tekemään peniskarappaukset ja kaikki tämmöistä näin vähän small talkia sen päälle, niin se on hienoa palvelu. Mä tykkäsin siitä aika paljon kanssa. Tämmöinen hieno pieni lännen lisäys sinne. Kaikkinensa niin kuin peli oli kokemuksena tosi hieno. Mä tykkäsin aika paljon tästä viimeisimmistä osuuksista. Tosissaan mä vähän petyn kyllä siihen, miten peli niin kuin tavallaan siinä osiltaan niin kuin jo päättyi. Mutta mulla vielä kuitenkin se jatkuu. Tuossa mulla on prologi vielä päällä. Ja niin mä odotan sen pääsemistä loppuun astikin pelaamaan. Mutta sen jälkeen sitten mä varmaan sitten tutkin sitä koko ympäristöä. Kaikkinensa kai varmaan ehkä metässä ja pidän huolta ihmisistä, kenen kanssa mä oon tällä hetkellä siinä pelissä mukana. Mutta niin mä käyn vielä kostamassa sille vielä kusipäällä, joka kaiken tämän takana oli. Vittu, mä oikeasti vihan sitä tyyppiä niin kuin suoraan niin kuin sydämestäni. Niin. Mutta kaikkinensa Red Dead Redemption 2 on helvetin hieno kokemus. Mä pidin tästä pelistä ihan valtavasti. Jos joku on hankinut tämän pelin jo, mitä mieltä itse olette pelistä? Oliko hieno kokemus? Oletteko missä asiat tässä vaiheessa? Mitä olette kokenut niin kuin matkan varrella? Mikä on hauskin ja huonoin hetki tai kuumuttavin tilanne tai tämmöinen näin? Ja mikä teidän mielestä tässä uudessa pelissä on hienoita niin kuin uutta lisäykseen liittyen? Ja silleen, jotenka arvosanani tähän peliin on 9.5. Jos nyt mä laskin näin oikein Facebookissa, kun merkkasin ison litanin kanssa omaa tekstiä tuohon noin. Niin sen verran mä itse pystyn antamaan tälle pelille, koska mä tykkäsin sitä valtavasti. Ihan niin kuin, siis ääninäyttelijäkin on komeen olosta ja kuulosta ja semmoista aidon tuntuista joidenkin hahmojen kohdalla. Mä tykkäsin myös hahmon animaatiosta, joka oli hienosti luotu. Ja se, että kaikkien pukujenkin niin kuin karvatkin ja tämmöistä niin kuin näkee tosi hienosti. Ja totta kai, kaikki on puhunut siitä joo. Hevosten pallit näkyy, kun ne on kuumalla kesällä, ja sitten kun ne menee sen talvimaisemmin, niin ne runkkautuu ylöspäin. Mun mielestä hieno ädäys oli. Kaikki rupesi puhumaan niistä vähän liikaa. Anyway, horse balls. No, ei mulla sen kummosempia. Tää oli hieno peli. Mä tykkäsin tästä näin.
Ainakin tähän mennessä, että mä aikaan tätä pelaamista vielä ainakin, mutta mitä mieltä itse olette pelistä? Oliko hieno kokemus? Kaukaa kommenttikenttä omia mielipiteitä tästä pelistä. Ja ei mulla sen kummoisempia. Ja kyllä, moi.